Moikka moi! Minä olen Lorulotta ja se on muuten ihan totta. Usein mä tykkään loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Tänään meillä onkin semmoinen satu luvassa kuin hiirikissalla räätälinä. Ootko valmiina? No nyt alkaa. Olipa kerran hiiri, jolla oli monta hiirilasta elätettävänään. Joka päivä hiiri joutui pohtimaan, mistä löytäisi tarpeeksi ruokaa, jotta kaikki saisivat syödäkseen. Joskus talon ihmisiltä oli jäänyt leivän murusia, jotka hiiri kuljetti lapsilleen iltapalaksi. Joskus se kulki pitkän matkan pellolle keräämään jyviä, mutta aina jollakin hiirilapsista jäi kuitenkin nälkää. Eräänä päivänä, kun ruokakaappi oli taas tyhjä, hiiri keksi. Nyt minä alan ommella vaatteita ja ryhdyn räätäliksi. Siitä minä saan sitten rahaa ja voin ostaa lapsilleni ruokaa yllin kyllin. Kaikki sujui ensin todella hienosti. Hiiri on peli lakkeja, sukkia ja säärystimiä hiirille ja muille metsän eläimille ja vähitellen ruokakaappi alkoi kuin alkoikin täyttyä. Eräänä päivänä hiiren ovelle saapui talon kissa. Hiirilapset säikähtivät ja menivät piiloon koloihinsa. Hiiri räätäli, tärisi pelosta, mutta sai kuitenkin kysyttyä, Hyvä, hyvä, hyvää päivää, herra kissa, vikisi hiiri ääni pelosta täristen. Minkälaisia vaatteita olitte ajatellut? Nää, haluan, että teet minulle takin, tokaisi kissa. Onnistuuko? Ky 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 kyllä, kyllä toki onnistuu, sanoi hiiri ja ryhtyi saman tien mittaamaan kissaa. Hmm, haluan muuten takin huomiseksi. Onnistuuko? Kissa kysyi. No, ky ky kyllä, toki, kyllä toki onnistuu lupasi hiiri ja saattoi kissan ulos. Nyt hiiri oli pulassa. Se oli tehnyt vaatteita nimittäin vain itsensä kokoisille hiirulaisille. Vaatteen tekeminen kissan kokoiselle jättiläiselle tuntui mahdottomalta. Kangas oli valtavan suuri pienen hiiren mielestä. Niinpä se leikkasi kangasta pienemmäksi ja samantien leikkasi liian paljon. Tuli aamu ja kissa tuli innoissaan takkia hakemaan. Nää, missä on takkini? kysyi kissa. Kauhusta vavisten hiiri sanoi. E, niin, ei ei siitä takkia tullutkaan, vaan siitä tulee ö, ö, housut, se valehteli hätäpäissään. Koko päivän hiiri yritti ommella housuja kissalle, mutta hermostuksissaan se leikkasi kankaan niin pieniksi paloiksi, ettei siitä saanut housujakaan. Seuraavalla päivänä kissa tuli ja kysyi. Missä minun housuni ovat? Hiiri tarisi peloissaan ja sanoi kissalle: sit ei ei, ei ei siitä te housiakaan, vaan siitä tulee mm, mm, liivit. No, kissa lähti. Hiiri ryhtyi työhön. Kangas oli kuitenkin jo niin pienenä silppuna, ettei siitä millään liiveäkään syntynyt. Kissa tuli taas seuraavana päivänä ja kysyi: hmm, Missä minun liivini ovat? Ei, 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 ei tullutkaan liiveä. Kissa katsoi tärisevää hirteä aivan läheltä ja sanoi. No, mikä siitä sitten tulee? Ä, ä, siitä tulee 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 ä, ä, kukkaro. Seuraavana aamuna, kissa tuli kukkaroa noutamaan. Hiiri änkytti hädissään, ettei nyt tullutkaan kukkaraa, vaan tulisikin rusetti. No silloin kissalta meni maltti. Se hyökkäsi hiiren kimppuun. Hiiri ehti kuin ehtikin paeta poikastensa kanssa talosta. Heti pimeään tultua hiiri perhe muutti pellon reunaan asumaan. Siellä he sitten elelivät syöden jyviä ja hiiri ompeli vaatteita, mutta ei enää koskaan kissalle. <laughs> Sempi tunne se. Oi että, no varmasti kyllä tuntuukin semmoinen kissa jättiläiseltä hiiren silmineiksi vaan? Onko se joskus nähnyt hiiren? Hmm. Hei, valtavan suuret kiitokset noista hienoista kuvista, mitä olette meille tänne lähettäneet tuohon kuvitukseksi. Ihan valtava hienoja jokainen. Kiitos. Ja nyt niitä saatas lähettää. Nimittäin ensi viikon satuna meillä kuullaan tarina Peter Pan. Onko tuttu? Tämän alla olevan linkin kautta voi taas lähettää meille kuvia siihen satuun liittyen, eli Peter Pan. Se on se poika, joka osaa lentää joka vie ne lapset seikkailuun. Mm. Se kuullaan ensi viikolla. Nähdään silloin. <hämmö> Moikka moi!